Suomi on varautunut puolustamaan itseään erilaisissa sotilaallisissa kriiseissä. Viimeaikaiset kokemukset kriiseistä lähialueellamme ovat saaneet myös meidät muuttamaan ajatustamme puolustuksesta. Hyökkäys voi alkaa monella tavalla. Helsingin alueella laajat tietoliikennehäiriöt ovat pysäyttäneet junaliikenteen ja ovat ruuhkauttaneet keskustaan tulevan ajoneuvoliikenteen. Kansaneläkelaitoksella on vakavia tietoliikennehäiriöitä. Maksuliikenne eläkkeiden ja työttömyyskorvauksien osalta on pysähdyksissä. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Lappeenrannan alueella juomavesi on saastunutta ja sabotaasia epäillään. Maakuntakomppania on perustamassa juomaveden jakelupaikkoja Lappeenrantaan. Loviisan ydinvoimala on vaaratilanteen välttämiseksi ajettu alas hallitusti. Uudellamaalla olevan laajan sähkökatkoksen takia pankit ja tavaratalot ovat joutuneet poistamaan asiakkaat tiloistaan. Sotilaallinen jännitys Itämerellä on edelleen lisääntynyt. Naton mukaan toiminnan aggressiivisuus vaarantaa alueen siviili-ilmailun sekä merenkulun turvallisuutta. Useita läheltä piti tilanteita pidetään tahallisina tekoina. Puolustusvoimat tehostaa turvatoimiaan kaikissa joukko-osastoissa. AJ, siellä on matalalla tunnistamaton ilma-alus Helsingin eteläpuolella. OK, Lioni, tunnistustehtävä, maali Helsingin eteläpuolella, matalalla. Puolustusvoimat on tehostetussa valmiudessa, turvallisuustaso Bravo+. Puolustusvoimat mediassa. Puolustusministeriön viestintäjohtaja kertoo, että Rajavartiolaitos tutkii kaikkia 5 epäiltyä ilmatilan loukkausta, mutta ei tiedota asiasta enempää, koska tutkinta on kesken. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Maavoimat. Joukko-osastot ovat käskeneet sitoumuksen antaneet välittömän valmiuden joukot kertausharjoituksiin. Kertausharjoitusten enimmäisvuorokausimäärää on kasvatettu. Kohteiden suojaaminen on käsketty aloittaa suunnitelman mukaisesti. Paikallisjoukkoja on kutsuttu vapaaehtoiseen harjoitukseen Hangon alueelle. Valmisosa linnoitteiden rakentaminen on aloitettu sopimuskumppanien kanssa. Maavoimat päättää. Merivoimat. Porvoon edustalla on tehty sukellusvenehavainto. Valmiusalukset on käsketty sukellusvenetorjuntaan. Merimiinoittamisen valmistelut on käsketty rannikkolaivastolle. Kauppamerenkulun suojaamista on tehostettu kriittisten kuljetusten osalta. Merivoimat jatkaa yhteistoimintaharjoitusta Ruotsin kanssa Itämerellä. Merivoimat päättää. Ilmavoimat. Lentokalusto on hajautettu tukikohtiin. Taistelutukikohdan harjoitus Viermäen varalaskupaikalla on toimeenpantu. Ilmavalvonta on tehostettu ja valmius ilmaoperaatioiden toimeenpanoon on välitön. Ilmavoimat päättää. Merivoimat on paikattanut sukellusveneen Porvoon edustalla ja varoittanut sitä käsisyvyyspommilla. Puolustusvoimat on nostanut valmiuttaan ja useita kymmeniä harjoituksia on meneillään eri paikkakunnilla. Lisäksi puolustusvoimat on kutsunut lisää reserviläisiä kertausharjoituksiin. Tilanne on poikkeuksellinen. Onko tässä nähtävissä uhkaa? No kyllä tilanne on tällä hetkellä uhkaava. Suomi on tällä hetkellä aggressiivisen vaikuttamisen kohteena. Tämä vaikuttaminen on monialaista. Mihin meidän täytyy nyt varautua? No tällä hetkellä viranomaiset varautuu niihin mahdollisiin kehityskulkuihin. Ei tässä kansalaiset tarvitse huolissaan olla. Ilmaoperaatiokeskus kuulolla. Mahdollinen ohjusisku sieltä mereltä ja suuntautuu kohti Vieremää ja Kuopiota. Tukeutumisupseerit, hälyttäkää tukikohdat ja konekalusto ilmaan. Selkeä. Kuuleeko Vieremää? Tässä tukeutumisupseeri. Ohjusisku mereltä kohti tukikohtaa. Ilmahälytys. Iso parvi ilmaan. Suuntaan 360 johtaa Vaiskai oikein. Vuoropäällikkö Vieremälle osunut. Vauriot tukeutumiskykyyn liittyen selvityksessä, mahdollisesti henkilöstötappioita. Useita haavoittuneita. Tukikohdassa oleva Hornet-parvi käskytettiin ilman ajoissa. Nostakaa turvallisuustaso deltaa ja pitäkää PE-tike tietoisena tilanteen kehityksestä. Vuoropäällikkö, lentosuunnitelman reitiltä poikkeava siviilikone koodaa hätäkoodia ja vähentää lentokorkeutta kohti Kajaania. Skyline 267 will land runway 25. After landing, taxing to apron. Kajaanin lennonvarmistus. Asematasolla ammuta. Kajaanin lentoasema, useita ilmoituksia. 302 matkalla. Poliisilta on saatu aseellinen virka-apupyyntö Kajaanin lentokentälle. Kentälle on laskeutunut aseistettu joukko, kenttähenkilöstöä on ammuttu.
Tehtävään on käsketty Kainuun prikaatin ammattisotilaiden henkilökunnan valmiusosasto ja varusmiesvalmiusyksikkö sekä Uutin jääkärirykmentin erikoisjääkärit. Lennokki, menette ilmaan välittömästi. Selvitä toiminta täällä lentokentän alueella. Selvä. Muut aloitetaan lentokentän eristäminen heti kohteessa. Tässä valmiusosaston johtaja kaikille. Tilannekuva Kajaanin lentokentältä. Poliisin havainnon perusteella kentällä on noin joukkueellinen tunnuksettomia sotilaita automaattiaseilla varustettuna. Joukkue on hajautunut terminaalirakennuksen ympäristöön ja sen läheisyyteen. Tehtävä toteuttaa sotilaallisen maanpuolustuksen tehtävänä. Johtovastuu Kajaanin lentokentällä on siirretty poliisilta puolustusvoimille. Tehtävää johtaa Kainuun prikaatin valmiusosaston johtaja. Ja Devil 5. Vyksin päällikkö tuli paikalle ja erikoisjääkärit on tulossa myöskin tälle alueelle. Meillä on tulipatteri asemissa 10 kilsaa tossa suunnassa, lennokki ilmassa ja pääosat alueella. 50. Tehtävä teille. Eristä lentokentän alue ja estä kiitotien käyttö kuorma-autoilla. Vastaa tulen käytöstä eristyskehällä. Kysymyksiä? Ei. Toteuta. Mikäs teillä on tällä hetkellä tilanne? Meillä tarkkaanpojat lähti suoraan siirtymään asemiin. Pääosat on tässä ja ollaan valmiita. Teidän tehtävänne on terminaalirakennuksen ja lennonjohtotornin haltuunotto. Kysymyksiä? Devil 6. Joo, tää on selvä. Tornin tasanteella 3 henkilöä. Rynnäkkikiväärit kaikilla ja 1 ohjus. Lisäksi tornin sisällä 1 henkilö. Devil 62, musta sivu, 3 henkilöä platalla, 1 sinko. Devil 2 valmiina toteuttamaan. Toteuta. Kaikille. Tässä Devil 1. Aloitan alaslaskun. Black One, mission high speed flyby, 10 seconds. Leo, OS-johto, toteuta harhautus. 4, 3, 2, 1. Toteuta. Devil 62, musta sivu, 5 miestä tuhottu, 1 pakeni torniin, 1 punaiselle sivulle. 61, 2 pudotettu tornista, rakennuksen 2 valkoisen sivun pohjoisovelle. Ja Devil 1 sai kaiken. Devil 2 sisämenopisteellä. Rakennuksen 1, Devil 1 sai. 61, 1 juoksija punaiselta sivulta parkkipaikalle, en pysty vaikuttamaan. 23 vaikutti, kaatui maahan, ei visuaalia. 37 näkee, ei liiku. Ulkoministeriö piti juuri hetki sitten tiedotustilaisuuden. Eduskunta on vahvistanut valmiuslain mukaisten lisätoimivaltuuksien käyttöönoton. Puolustusvoimat aloittaa joukkojen perustamisen ja valmistautuu tarvittaessa sotilaalliseen maanpuolustukseen. Miina, päällikkö. Miina. Laske, suojamiinote 3010. Miina. Maavoimien tilanne. Operaatio Kajaanissa on päättynyt. Haavoittuneita evakuoidaan vielä. Vihollisen hyökkäyksen jatkaminen lentokenttää hyödyntäen on estetty. Mistä tässä hyökkäyksessä oli kyse? Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Mitä tällaisella hyökkäyksellä halutaan saada aikaan? No, tässä on useampia vaihtoehtoja. Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Joukkueensa hälytys, taistelukosketus. Hätäkeskus. Hangon länsisataman kulunvalvonnasta. 2 henkilöä on ammuttu. Tekijät valkoisessa Volkkarin pakettiautossa. Charlie välittömästi komentopaikalle. Valvoma. Tässä Tähy. Täällä ajaa rynnäkkövaunuja ulos laivasta. Maavoimat. Merijalkaväkikomppania on noussut maihin Hangossa sekä Tektomin alueelle on tehty maahanlasku. Maavoimat on käskenyt lyödä Hangon alueelle tunkeutuneen vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Tehtävään on käsketty Porin prikaatin taisteluosasto, jolle on alistettu mekanisoitu osasto panssariprikaatista sekä Kaartin jääkärirykmentin kaupunkijääkäripataljoona. Maavoimat päättää. Taistelusta hyökkää reittiä Karhu Hangon alueelle, jossa lyö kohtaamansa vihollisen, tavoitteena Hangon satama.
Hangon alueen väestölle on annettu määräys poistua välittömästi alueelta. Pelastuslaitos on aloittanut väestön evakuoinnin. Läge. Fienden har slagit eldlednings- och övervakningstrupperna från öarna söder om Hangö. På anfallsområdet finns en plutonstark fiende utrustad med infanterivapen. Kompaniets uppgift, anfall och slå fienden. Papa 1-0. 2 vihollisen kevyttä tankkia itään. Pisteestä Foxtrot suuntaan 17.00. Etäisyys 100. Ykkönen, tulivalmis. Alfa 2, Alfa 10, ilmoituksia kun ryhmäasemissa. Alfa 2, valmis. Tilannekeskus huomio. Ilmavoimilla torjuntatehtävä Hangon suunnassa. 2 parvea saanut käskyn torjuntatehtävää. Taistelujohtaja 1, sulle tulee Matrix-parvi ja taistelujohtaja 2, sulle tulee Kätti-parvi. Molemmilla hävittäjäosastolla torjuntatehtävää Helsingin länsipuolella olevaan vihollisosastoon. Ja ilmatorjunta hoitaa pääkaupunkiseutu. Matrix 1, target lead group Lina 17025, 36000, hostile, 2 contacts. Matrix 1. Rooster, lead group Lina 16520, 37000, hostile, 2 contacts. Matrix 1, target lead group 37000. Matrix 2, your target eastern contact, vomit. Matrix 2, committing. Matrix 2, targeted eastern contact, 36000. Matrix 1, target western contact. Matrix 1, Fox 3, western contact. Matrix 2, Fox 3, eastern contact. Matrix 1, Splash, western contact. Matrix 2, Splash, eastern contact. Leka 1. Kärki vaihdettu. Havainto siiveltä. Alueella tankkeja ja kevyitä tankkeja. Silmä kärjessä Foxtrot 15 alueelle. Josta suojaa oikean sivustan. Kilpi, siirry siellä kärkeen. Kilpi 1, Keihäs 1, Sarka 1, Akku 10. Kilpi ohittanut silmän. Leka 1. Kilpi 1, Alfa 2. 10 on miinaan. Hotel 10, Kilpi 1. Aja Alfan taakse, valmistaudu evakuoimaan. Sarka 1. Hotel 10. Foxtrot 12, alueelle. Perussuunta 35, pika-asema. Eko lännessä. Auk 10, tuhoan. Akku 10, Leka 1. Raivaa aukko. Akku 10, Jyrä on jo liikkeellä. Keihäs, Kilpi tukee. Hyökkää kilven vasemmalta puolelta. Lyö kohtaamasi vihollinen. Tavoite hangaarin tasa. Leka 1, Kilpi läpi miinotteesta. Valmis tukemaan aukon laidasta. Edessäni tankkeja. Tuhoan. Leka 1. Kilpi tukee. Alfa 10, lamautan! Porin jääkäriprikaatin taisteluosasto on edelleen taistelukosketuksessa Hangossa. Vihollisen merijalkaväkikomppanian eteneminen on pysäytetty. Maavoimat päättää. Leka 1, Keihäs 1, tavoitteessa. Leka 1. Kilpi, jatka keihään tasalle, torjuntaryhmity. Kilpi 1. This is Alpha 110. 5 fiende infanterisoldater avvärjade söder om nivå. Kiss. Over. Tulikomentaja 5 kertaa. Ampukaa. Tulta! Alpha 60. Ampuu. Maali, ilmatyynyalus. Aktivera CCD. Lågflygbana. Lågflygbana. 23 low. 3, 2, 1, tuo! Opet.
Merivoimat on tuottanut tappiota upottamalla yhden ilmatyynyaluksen. Maakuntakomppania ja kaupunkin jääkärit ovat aloittamassa taistelun Hangon alueella. Punaisella sivulla vaunu! Rakennuksen punaisella sivulla vaunu! Sini yksi! Rakennuksen punaisella sivulla vaunu! Katsomaan haavoittunut! En pysty jatkamaan! Tarvitsen evakuoinnin! Sini yksi! Pidä tasa! Evakuointi tulee vihreälle kulmalle! Sain! Loppuun! Vihollinen on tunkeutunut maahamme etelässä, mutta sen kärki on pysäytetty Hangon alueella. Vihollisen liike uudessa suunnassa ohjataan sulutteilla sekä tulenkäytöllä puolustustaistelun kannalta edullisille alueille ennen vastahyökkäyksen aloittamista. Suomi on sodassa. Tasavallan presidentin puhe alkaa kello 16. Puolustuskeskuksen reserviläiset ovat taistelleet sisukkaasti, mutta ylivoimainen vihollinen on pääsemässä murtoon. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto aloittaa vastahyökkäyksen vihollisen lyömiseksi ja murron ehkäisemiseksi. Maavoimat päättää. Uralla 150, jalkaväkeä. Lavautin, jalkautin eteen. 01, 02. Bravo, iskussa eteenpäin! Bravo, iskussa eteenpäin! Rauste alas. 52, isku. Toinen valmistelu on aikaa 2 minuuttia. Ryhmä. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto on menestyksekkäällä vastahyökkäyksellä lyönyt vihollisen. Tämä oli kuvaus siitä, miten Suomi saattaisi joutua sotaan ja miten puolustusvoimat varautuu sotilaallisiin uhkiin. Suomen puolustus perustuu teihin ja meihin kaikkiin asevelvollisiin. Te kouluttaudutte haastaviin tehtäviin. Onnistuminen edellyttää hyvää reservin osaamista ja koko kansan tahtoa puolustaa maata. Me olemme valmistautuneet pahimpaan.